Hauskaa. Alkanutta päivää kaikille katsojille ja luntahan on tullut kivasti tuolla ulkona, että kelit on komiat. Ja tässä nyt päivän lounas tänään, eli saariöisten perinteistä maksalaatikkoa rusinoilla. Ja tosiaan tässähän nyt on se saarioisesta perinteistä. Tämä ei ole jätetty punaiseksi niin kuin se toinen versio, että sitähän ei syö sikakaan vinkumatta. Eli tämä on vielä syömiskelpoista. Ja sitten tässä on tätä Lidlin tukkileipää. Mulla ei ole nyt rasvaa siinä. Mä oon ottanut juuston kanssa, niin tuo leivän maku tulee paremmin. Että siinä ei mitään terveysasiaa ole, koska voihan on helvetin hyvä. Juu, ja tosiaan tässä on tämän päivän lounas ja sitten maitoa kylkeen vielä. Eli äsken kävin tuossa puntarissa. Ja se näytti 105 kiloa, eli paino on nyt pudonnut sitten tässä. Mullahan ei siis todellakaan ole mikään dietti. Mä oon vaan vähän räknännyt, mitä mä syön, että vähentän leivän osuutta. Että aamuleipä menee ja lounaan kanssa leipää ja illalla ehkä yksi leipä. Mutta kaikki välileivät mä oon jättänyt kylmästi pois, että se on vähän turhaa. Mutta tässä ehkä mä tuossa munia keittelen vielä päivän mittaan, kananmunaa. Ja se on kivaa välipalaa sitten. Mutta tämmösen lounaan tää ja hyvät tuoksuu ja varmaan maistuukin, että mukavaa päivää teille kaikille.